Moi, mie täällä. No niin, kuulkaapas nyt. Se alkaisi olla kohta lähön paikka. Mie on lähössä tutustumaan Japaniin. Laukku on täys kameroita ja kaiken maailman piuhoja. Ja tää on tää teknologia semmoista, että kun on monenlaista piuhan päätä ja kun kaikki pitäisi muistaa ottaa mukaan. Ja mä oon nyt muutaman kertaa ne tarkistanut. Tosiaan minä olen menossa Japaniin, en ole silleen käynyt tutustumassa Japanin lentokentällä, on kerran käynyt, mutta siitähän nyt ei saanut mitään selvää. Mutta joka tapauksessa minä olen miettinyt sitä, että minkälaista on matkustaa, kun matkustaa niin kuin yksin. Et totta kai siellä on nytkin järjestetty matka silleen, mutta minä olen kuitenkin ihan itsekseen. Ja no minä olen miettinyt, että kumpi on niin kuin kivempi, matkustaa jonkun kaverin kanssa vai matkustaa yksin. Ja loppujen lopuksi niin molemmilla on omat hyvät puolensa, mutta tämä yksin matkustaminen on siinä mielessä kiva, kun minä nyt olen paljon seurannut, kun minä aina matkustanut melkein yksin. Niin yksin matkustaisi tutustuu ihmisiin huomattavasti paremmin kuin silleen, että on jonkun naiskaverin kanssa tai pariskunta on yhdessä. Niin tässä ei tarvitse yhtään miettiä, kenen kanssa minä juttelen ja meneekö minä sinne tai en lähde johonkin. Mun tarvii neuvotella kenenkään kanssa mitään, niin se on niinku tämän yksin matkustamisen semmoinen positiivinen puoli. Mutta totta kai sitten se huono puoli on se, että kun tulee kotiin, niin ei pysty juttelemaan ja muistelemaan niitä mukavia matkakokemuksia. Sitten on nämä valokuvat, mitä minä otan ja näiden se katteleminen ja sitten muisteleminen sille, ja totta kai sieltä saa aina välillä hyviä ystäviä. Yleensä matkoilta niin ystävät on sen matka-aikaystäviä, sovitaan kaiken maailman juttuja, että miten sitten nähdään. Harvemmin sitten kuitenkaan nähdään, että niitä ystäviä on kuitenkin tullut. Et sekin on jännä, että sanotaan, että yksi, kaksi ihmistä tulee aina matkalta. Toiset jää ihan pitkäksi moneksi vuodeksi niin kuin kaveriksi ja joidenkin kanssa soitellaan muutama kerran ja sitten se niin kuin tavallaan unohtuu, kun ihmiset menee taas uusille lomille ja sitten löytää taas uusia ystäviä. Että tämmöistä, mutta minulla on silleen kiva, että Martta meni hoitoon ja Pyry-Petteri jää tänne kotiin ja täällä on sitten Heidi on kotimiehenä ja Siltavalla on kotion turvassa ja elukat on molemmat karvakammut on turvassa ja minä voin silleen lähteä niin kuin hyvillä mielin ja turvallisen mielin, ettei tarvii miettiä, että mitähän täällä koton tapahtuu sillä aikaa, kun on pois. Kaikki on niin kuin järjestetty. Kiitos vaan Heidin ja Masin, että auttavat minua. Koska muutenhan, niin kuin kun on koiraa ja kissaa, niin jos ei olisi tätä tukiverkkoa, niin kyllähän ne matkat jäis aika vähiin, ettei näitä karvakammuja voi yksinkään jättää. Niin semmoista, mutta ei mitään. Täällä on nyt on vaatteita ja on kenkiä ja säät on vähän sellaiset, välillä voi sataa ja pitää olla sadevaatetta ja parit kengät, et voi vaihtaa. Ja on videoita tai elokuvia ladannut pädille ja että aika menee sitten kuin pitkä lento. En ole muuten edes kehannut katsoa, varmaan se siellä 10 tunnin hieppeillä on. Japani on aika pitkä matka. Ja lennetään Osakaa. Et silleen Hiroshimassa pääsen käymään, se on minua aina kiinnostanut. Minä olen tuosta historiasta ollut silleen kiinnostunut. Mutta ei mitään. Pitäkää Suomi pystyssä ja minä tuun sitten varmaankin just kotiin silleen sopivasti kerkeen hyvin äänestämään. Niin tällaista. Ei muuta kuin moikka moikka! Moi moi!